Mä oon Juha Kurppa, toimin tietosemmissä palvelupäällikkö. Ja oon siis asiakkaani ja devaajien välillä tällainen linkki, asiakkaiden pääyhteyshenkilö kaikessa verkkokauppaan liittyvässä kehityksessä tai ylläpidossa. Lukion jälkeen en itse päätynyt opiskelemaan yhtään mitään. Fakta, mitä ehkä nykyään jossain määrin kadun. Eli ehdottomasti suosittelen, että jos löytyy niin kuin oma ala, mitä haluaa siinä kohtaa ja opiskella, niin todellakin helpottaa huomattavasti elämää myöhemmin. Mutta omalta kohdaltani niin se harrastus, eli e-sports, auttoi oikeastaan niin kuin löytämään myös sit tätä alaa. Mä tosiaan pelasin useita vuosia Counter-Strikea ja vedin siellä tiimejä ja autoin järjestämään turnauksia ja mitä kaikkea, niin sieltä löytyy aika paljon sellaista työkokemusta sitten kuitenkin, mitä pystyi käyttää hyödyksi siinä, kun alkoi hakemaan töitä. Ja sitten niin tosiaan, kun se ala on aina ollut kiinnostava, niin ehkä yritykset haluaa myöskin sellaisia työntekijöitä, jotka niin kuin on intohimoisia aiheesta tai toimialasta, missä yritys työskentelee. Se, että miten koodi toimii ja sen ymmärtäminen on aikamoinen etumatka kaiken teknologian ymmärtämisessä. Ja siis nuorten kannattaa ehdottomasti koodata, että mitä nuorempana aloittaa, niin sitä suurempi etumatka sulla on kaikkiin muihin. Työpaikkamarkkinathan on niin kuin todella kilpailtuja, eli koodareille löytyy töitä aivan varmasti.